Thank you.
Kiitos paljon ja tervetuloa viettämään tunti Jean-Erikin parissa, Jean-Erikin seikkailun parissa. Ensimmäinen kappale oli nimeltään This is Jean-Erik. Ja jatketaan tästä sulavasti eteenpäin. Todellisuuksien ihmeellisiin maailmoihin. Jokainen meistähän luo oman todellisuudensa. Ja Jean-Erik on luonut itselleen tällaisen todellisuuden. Kappaleen nimi on Reality. Thank you.
Seuraava kappale on ainut vanhempi kappale. Nämä muut olen säveltänyt tänä vuonna. Tämä kappale on Farewell vuodelta 2014 ja on osoitettu edesmenneelle ystävälleni.
Kiitoksia. Kappaleen nimi oli siis Farewell. Jean-Eric jatkaa matkaansa ja seuraavan kappaleen nimi on Anamfibola ja se on kreikkaa. Se tarkoittaa epäilemättä. Thank you.
Kiitos paljon. Jätetään Jean-Erik hetkeksi yksin, niin kuin yksinäiset sudet ulvovat. Kappaleen nimi on Howling. Thank you.
Kiitos paljon. Nyt on aika kutsua takaisin Sean Erik kokonaiseksi. On tuntuu suorastaan etuoikeutetulta soittaa näin mahtavien muusikoiden ja ihmisten kanssa. Pianoa soittaa tänään Artturi Rönkä. Rummuissa Anssi Tirkkonen. Ja nyt on vuorossa mahtava soitin, mutta vielä mahtavampi soittaja. Kaikissa foneissa, muun muassa bassofonissa, Pauli Lyytinen. Nyt on turnajaisten aika. Kappale on Chess Tournament.
Olipas se. Kiitoksia. Seuraa Jean-Erikin seikkailun viimeinen kappale, Kotipesä. Kiitoksia valtavasti, että olette saapuneet paikalle. Toivottavasti olette nauttineet konsertista ja näemme pian uudestaan. Janne Tuominen. Kappaleen nimi on Here is Home.